Mun nimi on Martin Björklund ja mä opetan oikeustiedettä, lähtökohtaisesti julkisoikeutta eri muodossaan, kansallista julkisoikeutta Svenska Sociala Kommunalhögskolassa, mutta sitten mä oon opettanut myös kansainvälistä oikeutta oikeustieteellisessä tiedekunnassa ja silloin yleensä maailmankauppajärjestön VTO:n oikeutta. Oikeus on niin kuin vallankäytön kieli. Eli missä tahansa, jos on jonkunnäköinen oikeusvaltio, niin valtaa pitäisi käyttää oikeuden kielellä. Se tarkoittaa sitä, että tutkii mitä tahansa yhteiskunnallista ilmiötä, niin jos ei ymmärrä oikeuden kielen käyttöä ja sitä valtaa ja se tapaa, millä sitä käytetään, niin ei voi ymmärtää niitä ilmiöitäkään. Et sen takia niin kun oikeustieteen jonkun tason ymmärrys on tärkeää, oli sitten kiinnostunut millä tavalla tahansa yhteiskunnan tutkimisesta. Ja tämä tarkoittaa myös sitä, että sosiologi, joka tutkii perhettä, niin jos hän ei ymmärrä perheoikeuden muutoksia, niin hän ei välttämättä näe, että miksi jossain vaiheessa ei ole ollut avioeroja ja miksi jossain vaiheessa niitä on enemmän. Jos ajatellaan sitä, että mitä niin kuin tulevaisuudessa oikeus voisi tarkoittaa ja mitä erityistä merkitystä sillä on, niin jos ajatellaan sellaista klassista niin sanottua visaista pulmaa kuin ilmastonmuutos, niin jos me onnistutaan siinä, että me jotenkin kansainvälisesti sovitaan, että ruvetaan tekemään tiettyjä asioita, niin todennäköisesti se tapahtuu jollakin sopimuskielellä, joka on taas oikeudellista. Mä en valitettavasti ihan varma, että me kyetään siihen enää, että ennusmerkit on vähän huonot, mutta jos on toivoa, niin silloin se tapahtuisi jotenkin järjestäytyneesti, että me ei mennä semmoiseen niin kuin sisäänpäin kääntyvään, niin kuin jokainen niin kuin vaan vartioisi niitä omia etujaan, vaan yhteistyökuvioon. Siis muuten on kysymys siitä, että tapellaan niin kuin Titanicin viimeisistä kansituoleista ja silloin oikeudella ei ole mitään merkitystä, silloin ollaan tämmöisessä lopun ajan niin kuin eloonjäämistaistelussa. Mutta että siitä vältyttäisiin, niin oikeustiede on aika olennaisessa asemassa. Sekä kansainvälinen sellainen, että sitten se kansallinen päätöksenteko, että millä tavalla sitten kansallisesti ruvetaan muuttamaan kulutustottumuksia tai muita. Ja kaikessa tässä oikeustiede on hyvin olennaisessa asemassa ja silloin pitää ymmärtää, miten se toimii ja pitää olla valmiuksia toimia oikeustieteilijänä, vaikka ei välttämättä ole silloin niin kuin juristi muodollisesti. Että se tapa, millä opetetaan jotakin ainetta tai opiskellaan jotain, niin se vaikuttaa siihen tapaan, millä sitä ymmärtää. Ja jos otetaan nyt esimerkiksi tämmöinen niin kuin suomalainen oikeustieteelliseen pyrkivä opiskelija, joka pänttää niitä pääsykoekirjoja ja hakee niistä sitä niin kuin pääsykoevastausta. Ja oppii sitten aika hyvin sen, oppii jopa ulkoa niitä. Ja toistaa nämä sitten siellä pääsykokeessa. Pääsee sisään, eli saa siitä ikään kuin palkinnon. Ja jatkaa sitten menestyksekkäästi niitä opintoja sillä tavalla, että pänttää niitä kirjoja mahdollisesti niin kuin työn ohella. Sitten siellä päntätään yksikseen jossain kirjastossa ja yritetään miettiä, että mikä olisi se ainoa oikea vastaus, joka on siinä kokeessa sitten, se mallivastaus siinä tentissä. Ja sitten päästään tällä menetelmällä tentistä läpi. Niin silloin muodostuu semmoinen kuva, että on olemassa yksi ainut oikea vastaus, tai ainakin on niin kuin oikeita ja vääriä vastauksia, ja ne joko tiedetään tai ei tiedetä. Tämä on sitten kyllä kovin hankala tilanne, koska ei välttämättä enää löydy semmoista tahoa, joka antaisi niitä oikeita vastauksia. Alun perin tämä oli tarkoituskin. Siis oikeustieteellisen tiedekunnan historia liittyy siihen, että keisari tarvitsi kuuliaisia virkamiehiä. Koska se vanha virkamieskaarti oli ikävää, se oli semmoista niin kuin itsepäistä vanhaa aatelisvirkamiehistöä, jotka ajatteli itse ja saattoi panna hanttiin keisarille. Niin tilalle otettiin sitten semmoinen vaatimus, että piti olla oikeustieteellinen tutkinto ja laitettiin näiden hankalien vanhojen virka-aatelin tilalle, niin laitettiin sitten kilttejä porvarispoikia, joita oli opetettu oikeustieteellisessä tiedekunnassa siihen, että pitää etsiä sen lainsäätäjän tahto, eli keisarin tahto, ja toteuttaa sitä. Tämähän on hirveän kauan sitten, mutta vieläkin opetetaan vähän niin kuin siihen tyyliin, että on mallivastaus, on lainsäätäjän ajatus, tausta-ajatus ja tahto. Vaikka lainsäätäjä ei ole ollut yksi ainut keisari, eikä edes meidän eduskunta 200 henkilön niin kuin ajatuksilla ole se yksi ainut lainsäätäjä, eikä ole vuosikausiin ollut, vaan meillä on nyt niin kuin hirveän monta tahoa, josta tulee erinäköistä lainsäädäntöä.
niin nyt tarvitaan vähän toisen näköistä ajattelua. Eli sellaista juristia, joka pystyy niin kuin rakentamaan niitä ajassa ja paikassa niitä oikeita tähän paikkaan ja aikaan ja tilanteeseen oikeita ratkaisuja. Ja se vaatii erityyppistä opiskelua mun mielestä. Ja siksi mä käytin aika paljon oikeustapauksia. Ja tämä juontuu sitten niin kuin siihen, että mä itse koin semmoisen aha-elämyksen, herätyksen Oslossa 1993, eli 25 vuotta sitten, kun olin osallistunut semmoisen oikeustapauskilpailuun. Ja oikeustapauskilpailut on sellaisia, joissa ikään kuin fiktiiviseen tapaukseen valmistetaan ensin tämmöinen kirjallinen vastine ja sitten sen jälkeen mennään sinne kilpailemaan ja suullisesti sitten tuomariston edessä, joka usein on alan armoitettua eliittiä. Sielläkin oli ihmisiä, jotka oli ainakin puoli vuosisataa tehnyt sitä nimenomaista oikeutta, jota minä sitten 3 kuukauden kokemuksella siellä paasasin. Mutta siellä mulla annettiin tehtäväksi edistää valtion roolia ihmisoikeustapauksessa. Ja ihmisoikeustapauksessahan valtio on se, joka on loukannut sen yhden yksilön ihmisparan oikeuksia. Mutta mun piti jotenkin puolustaa valtiota ja se oli niinku kauhean ikävää. Että kaikki makeat argumentit löytyi sieltä toiselta puolelta. Kunnes mä tajusin, että itse asiassa onkin niin, että on ihan niin kuin ymmärrettäviä ja puolustettavia tapoja ymmärtää se niin kuin valtion näkökohta siinä. Ja mulle aukesi ehkä paremmin kuin millään oikeusteorian kurssilla se, että miten häilyvää se oikeudellinen kieli on ja miten sidoksissa se on siihen aikaan ja paikkaan. Ja että se tietyssä mielessä aina uusiutuu. Se oikeuden kielen merkitys, niin se elää riippuen siitä, että missä yhteydessä sitä vuorovaikutuksessa luodaan. Mutta miten sitten se ainoa oikea vastaus, että on olemassa mallivastaus ja siinä on sitten oikea vastaus eikä sitä luoda uudestaan. Ja tässä on ristiriita. Joten mä oon soveltanut niitä tämmöistä niin kuin oikeustapausopetusta aika paljon, jossa opiskelija joutuu ikään kuin roolipelinomaisesti omaksumaan jonkun näkökannan ja saa vapautuksen siitä, että mikä on se ainoa oikea, vaan hänen pitää esittää sen yhden osapuolen näkökanta ja sitten toisen opiskelijan pitää osata ottaa sen toisen osapuolen. Ja sitten vielä kolmannen pitää perustella jotenkin, että miksi tämä ratkaistiin näin. Ja silloin päästään siihen, että sillä onkin ollut jotain niin kuin tausta-ajatuksia. Siellä ei olekaan sitä ainutta oikeaa ratkaisua, vaan siellä on ollut monien ratkaisujen maailma, joka tässä tilanteessa, ehkä 50 vuotta sitten, ehkä 2 vuotta sitten tai ihan hiljattain, on kiteytynyt täksi ratkaisuksi. Ja tämä on mun mielestä kauhean tärkeä tieto, että miten tämä tapahtuu. Siihen sisältyy sitten semmoisia niin kuin taitoja, jotka tulee ikään kuin siinä ohessa. Ja nämä taidot on sitten sellaisia, joita moni kyllä niin kuin ymmärtää näistä hakea. Se kirjallisen ilmaisun ja tutkimisen, lähdeaineiston hallinta ja koko tämä, se on sitä, mitä useampi opiskelija hakee silloin, kun ilmoittautuu näihin kursseihin. Ja kaikkein jännittävintä on sitten se suullinen ilmaisu. Siinä ei ehkä ymmärretäkään, kuinka suuri vaikutus sillä voi olla, kun haetaan sitä, että kuka minä olen ammattilaisena. Amerikkalaisilla on semmoinen hyvä ilmaisu fighting face, eli minkälaista ääntä hän käyttää ihan fyysisesti. Mikä on se ääniala, joka tuntuu sellaiselta, että tämä on niin kuin nyt uskottavaa. Että ollaan uskottavia olematta ehkä vihaisia. Ja nämä on kaikki sellaisia asioita, joita tässä pääsee harjoittelemaan ja se on aika huikeata. Mutta sen lisäksi tulee semmoista, mitä he ei osaisi aavistaa. Siellä tulee ryhmädynamiikka, se on se kaikkein suurin haaste. Kun paine lisääntyy ja kaikki on hirveän päteviä ja kauhean niin kuin antautuneita sille, niin sitten tulee vaikeaa. Ja tulee kahnauksia. Ja selvitäänkö niistä? Opitaanko ne välineet, millä neuvotellaan uudestaan se aikataulu ja sovitaan niistä, että kuinka monta tuntia päivässä kukin nyt tähän antaa ja niin poispäin.